Moikka vaan ja tervetuloa tämän tuoreen videon pariin. Mä olen nyt kertakaikkiaan pitänyt muutaman päivän taukoa tästä videoiden tekemisestä ja ottanut hieman aikaa itselleni ja ajattelin nyt tulla juttelemaan teille hieman vastuunkantamisesta ja omaan voimaan astumisesta. Nämä on mun mielestä aivan todella tärkeitä teemoja tänä vuonna 2023, joten otetaan muutama ajatus noihin teemoihin liittyen. Ja videon loppupuolella mulla on pienet terveiset tämän kanavan katsojille ja tilaajille, joten pysyhän kuulolla tuonne loppuun saakka. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä ottaa nämä perinteiset muistutukset. Eli jos tykkäät tästä mun kanavasta ja näistä mun videoista, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, laita tää video jakoon sun omissa somekanavissa ja jätä tottakai lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla herää näistä videon teemoista. Ja tällä videolla ajattelin tosiaan ottaa muutaman ajatuksen vastuun kantamisesta ja omaan voimaan astumisesta. Niin kuin monet teistä on huomanneet, niin mä oon tehnyt hieman erilaista sisältöä tälle kanavalle mitä aiemmin. Mä oon paljon puhunut yhteiskunnallisista asioista ja niistä ongelmista, mitä täällä maailmassa on tällä hetkellä meneillään. Mutta Ilman tätä toista puolta tämä palapeli ei ikinä piirry valmiiksi. Ja mä tiedän, että mä saisin paljon parempia katsojalukuja videoille, kun mä tekisin jostain mikrosirusta aivoihin videoita. Mutta tässä tullaan siihen asiaan, mitä mä olen saarnannut noilla aiemmilla videoillani. Eli miten sä reagoit siihen tietoon? Millä tavalla sä otat vastaan? Täältä maailmasta kuuluvat uutiset. Mä luulen, että jokinen ihminen, joka seuraa tätä kanavaa, tietää, mitä täällä maailmassa tapahtuu. Tietää kaikki ne uhkakuvat ja ongelmat. Joten hyvä kysymys on se, että tarviiko mun erikseen kertoa siitä sulle. Niin kuin monet teistä tietää, niin mä olen pari vuotta puhunut sosiaalisessa mediassa hyvin aktiivisesti kaikista epäkohdista, mitä täällä maailmassa on meneillään. Mulle on kehkeytynyt useampia isohkoja sosiaalisen median tilejä, ja tietyllä tavalla se tarjoaa eräänlaisen pääkallopaikan tarkastella tätä yhteiskuntaa, ihmisiä ja sitä yleistä ilmapiiriä, mikä on meneillään. Ja tuo pandemia-aikahan nosti näkyväksi sen, että monet ihmiset Heräs niihin epäkohtiin, mitä täällä yhteiskunnassa on meneillään. Mutta se toi myös näkyväksi sen, että ihmiset toivoo, että joku tekisi jotain. Joku hoitaisi tämän asian kuntoon. Kaikki se, mitä täällä maailmassa on tapahtunut viime vuosina, johtuu siitä, että me ollaan itse suostuttu siihen me ollaan alistuttu. Ja niin kauan, kun jokainen yksilö ei ole siinä omassa voimassaan, niin tämä tulee jatkumaan. Mä oon puhunut tuossa Moderni orjuussarjassa niistä ulkoisista asioista, niistä yhteiskunnan rakenteista, rahajärjestelmästä, ylipäätään meidän talousjärjestelmästä, meidän ruokateollisuudesta, terveydenhuollosta, miten meidän työelämä toimii, miten meidän verotus toimii. Kaikkien näiden asioiden on tarkoitus pitää meitä alisteisina yhteiskunnalle. Mutta eniten alisteisia me ollaan oman päämme sisällä. Sillä meille on kasvanut hyvin varhaisessa vaiheessa se luolaorjan mentaliteetti. Me ei uskalleta haluta Vaatia ja pyytää niitä asioita, jotka meille kuuluu. Me tyydytään paljon vähempään. Me kuljetaan kohti omia unelmia, mutta me ollaan valmiita tyytymään. Me ollaan valmiita alistumaan. Ja se on kaikilla elämän osa-alueilla. Kun me ei osata piirtää niitä omia rajoja, koska monesti me ollaan liian kilttejä, niin me päädytään miellyttämään muita ihmisiä. Me päädytään menemään vaikka treffeille säälistä jonkun ihmisen kanssa, jonka kanssa sä et oikeasti edes haluaisi olla siellä treffeillä, mutta sä et kiltteyttäisi osannut sanoa ei. Me otetaan työtehtäviä, mitä me ei haluta. Meistä voi tulla alisteisia omalle puolisolle, omille vanhemmille, omille ystäville. Ja mitä me silloin ollaan? Me ollaan orjia, koska silloin me ei eletä oman tahtomme mukaan. Ja se keskeisin asia siinä omaan voimaan astumisessa on se, että sä alat vihdoin ja viimein kunnioittamaan ja rakastamaan itseäsi. Että sä opit sanomaan sen, mitä sä haluat ja mitä sä et halua. Seurauksista piittaamatta. Koska tässä onkin mielenkiintoinen juttu. Kun sä lähdet olemaan totuudellinen itsellesi. Ja seuraamaan sitä, että sä teet sellaisia asioita, jotka tuntuu sinusta oikealle. Niin sinä tulet nostaneeksi omaa värähdettä. Sinä alat säteilemään siinä kohtaa. Ja sinusta tulee energeettisesti hyvin voimakas ihminen. Ja siinä kohtaa ne hyvät asiat tulee sun luokse vähän kuin itsestään. Mutta se vaatii sitä, että sä astut siihen omaa voimaasi ja kannat sen vastuun siitä elämästäsi. Lakkaa tyytymästä mihinkään, jos joku asia sun elämässä ei ole kohdillaan ja sä olet miettinyt pidemmän aikaa, että voi kun tälle voisi tehdä jotain, niin korjaa se. On kyse ystävyyssuhteesta, parisuhteesta, sun työpaikasta tai jostakin yhteiskunnallisesta asiasta, jostain yhteiskunnallisesta rakenteesta. Puutu siihen ja piirrä omat rajasi. Määritä se, mikä sulle on ok ja mikä ei ole ok, ja toimi sen mukaan. Ja niin kuin mä olen noilla aiemmilla videoillani puhunut, niin reagoimattomuus, Anteeksi antaminen. Irti päästäminen. Se, että sä voit vaan antaa asian olla. Päästää siitä irti. Se on se tie onnelliseen elämään. Tää ei ole välinpitämättömyyttä, vaikka monet ihmiset sen asian näin käsittää. Ei. Se on vahvuutta. Se ei ole välinpitämättömyyttä että sä jätät reagoimatta asioihin ja varsinkin reagoimatta sillä tavalla, joka ei ole sulle itsellesi hyväksi. Silloin, kun sä et ole linjassa itsesi kanssa, silloin, kun sä et ole siinä rauhan tilassa, kun sä et ole siinä omassa voimassa, niin sä olet vähän niin kuin semmoinen lepattava höyhen tuulessa. Sä katsot iltauutisia ja panikoidut siitä, ahdistut, tunnet vihaa. Mä voin sanoa, monet ihmiset kysyy multa tuossa pandemia vuosina, että mistä mä löydän voimani. Minä en samaistu tähän kehoon ja minä pyrin olemaan reagoitumatta asioihin. Joskus mä onnistun, joskus en, mutta valtaosan ajasta mä pyrin muistamaan, että mä olen sielu, mä olen kuolematon henki, mä olen tietoisuus, jolla on tämmöinen kehollinen kokemus. Mä en tiedä päivieni määrää, mä oon valmis lähtemään vaikka tänään. Toki nämä bileet jäis vähän kesken siinä kohtaa, mutta mä en pelkää sitä. Ja kun mä katson tästä perspektiivistä tätä maailmaa, niin täytyy sanoa, että eipä täällä juuri mikään voi minua uhata. Täällä voi olla pandemioita, täällä voi olla sotaa, täällä voi olla ihan mitä tahansa meneillään. Mutta minulla ei ole mitään pelättävää. Minä olen aina siunattu, minä olen aina turvassa ja minulla on aina valittavissa se rauhantila tuolla sisälläni. Se, että sä voit olla vaikka yhteiskunnallisesti aktiivinen niin ei se tarkoita sitä, että sulla pitää olla joku mitä raivo tuolla koko ajan päällä, että perkelee mikä Salminen, nyt minä voin mennä sinne mieleen kun minä olen niin vihainen. Jos sä mietit, että me oltaisiin sotajoukko, niin onko tollaset sotilaat oikeasti kauhean hyödyllisiä? Vai onko semmonen sotilas hyödyllisempi, joka on tyynessä rauhantilassa, valpas, tietoinen 360 astetta siitä, mitä tapahtuu ympärillä, valmis toimimaan tarvittavalla tavalla, mutta toimimaan aina rauhan tilan kautta. Mä uskalla väittää, että tämä jälkimmäinen on soturin mentaliteetti. Ja sitä me tarvitaan täällä maailmassa tällä hetkellä paljon enemmän. Vahvoja itsenäisiä ihmisiä, jotka rakastaa itseään, jotka osaa piirtää omat rajansa, sanoo sen mitä haluaa ja mitä ei, ja jotka on pelottomia. Jos joku asia ei tyydytä sua, päästä siitä irti ja luota siihen, että uusi ovi aukeaa. Kun kaikki ihmiskunnan ihmiset toimis tällä tavalla niin tämä olisi paratiisi. Koska silloin, kun sä pystyt rakastamaan itseäsi ja piirtämään terveesti omat rajas, silloin sä kykenet rakastamaan myös toista ihmistä. Olemaan oikeasti turvallinen, juureva, osa tätä yhteiskuntaa ja täyttämään sen sun tehtävän. Se on kaiken esittämisen loppu. Se on kaiken hyväksynnän tavoittelun loppu, se on kaiken nöyrtymisen loppu. Koska vahva, itsenäinen ihminen ei ole alisteinen kellekään. Ei kenellekään toiselle ihmiselle. Ja muista, että sinä olet aina vastuussa omasta mielen rauhastasi. Jos ne uutiset ajaa sut sekasortoon, niin älä katso niitä. Mutta lähde harjoittamaan sitä irtipäästämistä. päästämistä. Jos sä ärsyynnyt jostain asiasta, niin kysy itseltäsi, voisinko mä vaan antaa tämän asian olla. Voisinko mä vaan päästä tästä irti ja vapauttaa tämän tilan johonkin muuhun. Ja kun sä lähdet tätä systemaattisesti harjoittamaan, niin mä voin sanoa, että sun elämä muuttuu, ja se muuttuu todella lyhyessä ajassa paremmaksi. Ja mä tiedän, että mä voisin käsitellä tällä kanavalla kaikkea sitä, mikä tällä yhteiskunnassa on tällä hetkellä sekaisin ja kaauksessa. Ja tulen varmasti käsittelemäänkin. Mutta mä en enää jaksa sitä murehtimista ja sitä ongelmissa rypemistä. Jos sä et ole osa ratkaisua, niin tämä ongelma ei koskaan ratkea. Joten mun tehtävä ja tämän kanavan tehtävä – on auttaa sua voimaantumaan ja kasvamaan osaksi sitä ratkaisua. Koska mä haluan, että sä olet onnellinen ihminen ja että sä elät sitä elämää, mitä sä oot aina halunnut elää. Ja siinä mä haluan tällä hetkellä tukea sua. Ja kun sä osaat katsoa oikealla tavalla, niin itse asiassa kaikissa näissä videoissa, kaikissa näissä henkisen teeman videoissakin, Mä puhun yhdestä ja samasta asiasta. Tämä kaikki liittyy kaikkeen. Ja nyt meidän kaikkien täytyy laittaa se oma pääkoppa, se oma mielentila, se henkinen tasapaino kuntoon. Ja silloin me voidaan alkaa vaikuttamaan tähän maailmaan. Ja tähän loppuun mä haluan ottaa muutaman sanan tämän kanavan seuraajille. Niin kuin olette huomanneetkin, niin mulla on vähän erilaista sisältöä ollut tällä kanavalla viime aikoina. Mä pyrin tekemään näitä omia pieniä puhevideoita aina aika ajoin, mutta tottakai väärin ajattelija podcast vie multa erittäin paljon aikaa elämässä. Tällä kanavallahan on kanavajäsennyydet tilattavissa ja ne löytyy tuosta tämänkin videon alapuolella olevasta Liityn napista. Mä en ole kauheena mainostanut noita kanavajäsenyksiä, koska yksinkertaisesti mä teen tätä hommaa tällä hetkellä yksin. Ja niissä kanavajäsenyyksissä pyritään tarjoamaan ihmisille jotain erityisetuisuuksia. Mutta mä en vitsi valehdella teille. Mulla ei tällä hetkellä riitä mitenkään kapasiteetti alkaa tekemään erikseen kanavajäsenille sisältöä. Joten, jos sä haluat tukea tätä mun kanavan toimintaa, jos sä haluat osoittaa tukesi, niin sä voit ottaa jäsenyyden. Siellä on kaksi eri hintaa, 499 ja 999. Nuo on tukijäsenyyksiä. Mä pyrin jossain kohtaa, että mä saisin väärin ajattelija podcastit sinne etukäteen kuunneltavaksi, että ne tulisi noin vuorokautta aiemmin kanavajäsenille kuunneltavaksi. Mutta se ei tällä hetkellä ole ollut mitenkään mahdollista, koska monesti ne podcastit valmistuu saman päivän aamuna, kun se ensiesitys on illalla. Joten yhtenä ihmisenä mun voimat on rajalliset. Mutta jos sä haluat tukea tämän kanavan toimintaa, niin se on aivan äärettömän kallisarvoinen apu minulle. Ja jos et halua tuota kanavajäsenyyttä ottaa, niin ainahan tuolla videon kuvauskentässä löytyy muita tukimuotoja ja niistä tietoa. Ja totta kai, ihan yksistään se, että sä katsot tätä videota, on mulle ihan todella tärkeä asia. Monestikaan sisällöntuotteet ei selitä, että miksi me sanotaan näitä rimpsuja, miksi me pyydetään sua painamaan sitä yläpeukkua, ottamaan kanavaa tilaukseen, klikkaamaan sitä kellonkuvaa. Koska ne kaikki lisää sen videon näkyvyyttä. Ja jos sä pystyt tekemään nuo pienet asiat, niin se on suurin apu, minkä sä voit tehdä sisällön tuottajalle. Ja yksistään se, että te katsotte näitä videoita, niin se puustaa tämän kanavan toimintaa. Ja osa ihmisistä on valittanut, että kun videoissa on mainoksia ja ne katkoo sitä videota tai podcastia ja ajatus ei pysy ehyenä. Kyllä. Merkittävä osa sisällöntuottajan tulosta YouTubella tulee totta kai mainostulojen kautta. Ja siksi niitä mainoksia on siellä. Ja sehän voit ajatella, että kun se mainos tulee, niin se on sulle harjoitus. Pystytkö sä olemaan reagoitumatta? Voitko sä vaan painaa sitä ohita-nappia? Tai jopa Antaa se joskus pyörähtää alusta loppuun ihan vaan niin sanotusti tukena kanavalle. Joten älä anna sen häiritä itseäsi liikaa. Ja jos sä haluat noista mainoksista eroon, niin totta kai sä voit aina hommata YouTube Premiumin ja katsella näitä videoita ja podcasteja ilman mainoksia myös. Eli tässä halusin hieman avata näitä asioita, kun osaa ihmisistä tuntuu, ärsyttävän, kun aina näitä samoja liirumlaarumeita sanotaan alkuun ja loppuun, niin tästä syystä niitä sanotaan, ja tämä on sulle harjoitus, älä ärsyynny, anna olla, päästä irti, anna anteeksi. Se on se teema. Ja kun se tätä pystyt harjoittamaan joka tilanteessa, elämässä, niin sun mielen rauhaa ei järkytä enää yhtään mikään. Mä haluan kiittää kovasti, että olet katsonut tämän videon. Ja tähän loppuun otan nyt tämän rimpsun ihan uhallakin. Eli jos sä oot tykännyt tästä videosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Laita tää video jakoon sun omissa somekanavissa. Ja jätä totta kai lähtiessesi kommentit, mitä ajatuksia sulla herää tästä vastuunkantamisesta ja omaan voimaan astumisesta. Ja tuttuun tapaan totean tähänkin loppuun, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!